Moi! Tiedätkö, mitä ero on juristilla, lakimiehellä ja asianajajalla? En spesifisti tiedä oikeastaan. Tarkkoja eroja en tiedä. Musta on kaikki samanlaisia. No, eikö ne ole sama asia? Tiedätkö, mitä eroa on juristilla, lakimiehellä ja asianajajalla? Eks kukaan osaa kertoa? Kertoa mitä? No mitä eroa on juristilla, lakimiehellä ja asianajajalla? Yksinkertaista. Juristi on henkilö, jolla on oikeustieteen tutkinto yliopistosta. Lakimies tarkoittaa samaa kuin juristi. Asianajaja vuorostaan on juristi, joka on erikoistunut asiakkaansa oikeuksien ajamiseen. Asianajajilta vaaditaan enemmän kouluttautumista ja heitä valvotaan tarkemmin kuin muita juristeja. Ainoastaan pieni osa lakimiehistä on asianajajia. Kaikki asianajajat kuuluvat asianajajaliittoon, joka valvoo heidän toimintaansa. Monilla saattaa olla väärä kuva asianajajista. Meidät saatetaan kokea vaikeasti lähestyttäviksi ja etäisiksi, mutta todellisuudessa olemme kuitenkin sinua varten. Meidän tehtävämme on olla luottohenkilösi, kun tarvitset parasta oikeudellista apua. Valitse asianajaja.